Joo. Elikkä täältä pitää avata näin. Ja sitten tässä on tää harmaa kohta, eli katto. Niin. Minä aina avaan sen eka. Tää voi olla vähän jäykkä tälle, mutta tuosta vaan kiinni tuolle vaan. Se aukeaa. Sitten tuosta seinä. Tuosta vaan vettä. Se meni kassaan. Sitten seuraavaksi. Tuosta puttuu tuo, mutta saa pipata toiletti. Noin. Järjestyksessä koko seinä. Ja tässä pitää olla aika huolellinen kassa, että se menee oikein kassaan, koska mulla on käynyt pari kertaa sille, että on mennyt sekaisin nuo tuolla sisällä nuo kepit. Sille ihan omat, mutta se on ollut väärinpäin tuo katto sille. Sit siitä vaan viimeinen ja se on kasassa. Tämähän sapi nopeasti kasattuu tälleen. Sitten vaan päinvastaisessa järjestyksessä kassa, eli aloitetaan vaikka tästä. Sitten seuraavaksi tämä. Sitten tuo tuolta ja ihan viimeiseksi katto. Niin minä oon tehnyt sen. Sitten on noita jääkiiloja. Niitä, no nyt ei taida laittaa, kun ei vielä ainakaan tuule ihan hirveesti. Joo, tuommonen tuli. On tuommonen. Paljonhan tuossa. Enpä tiedä, mutta tuommonen tuli äsken semmonen 5 sentin asema. Mä pistän puhelimen päähän, niin ongit. Joo. Kateellahan me lähtiin telttani. Tähän tuli ahvenparvi, kun tossa kävi varmaan Juholla hauki kiinni, kun ampasi ihan tikkuna ylöspäin. Tuossa pystypilkissä. Se on tuo Jasuun tuo alu. Pystypilkkissä on alla tommonen pikkumorris. Toukki. Tämmösen tupleni. Oiskohan vähän parempi nyt? Ei hyvänen aika. Ahven se oli. Nyt tuli on vähän parempia. Kyllähän näistä laittaisi jo ruokkaa, mutta ei me nyt muita oteta, jos tulee vähän isompia. Olis kaikki kalat ja nyt tulee joku viiva. Otetaan vähän ylöspäin tosta. No nyt oli vähän parempi. Saatto olla. Nyt. Ei, tuo oli ahven tuntu kyllä. Pikku ahve oli tuo. Eihän nämä pysy. Tuossa joku. No. Ootteko ikinä nää isoa ahventa saanut? Kahtakkeen. Kato. Muistakaan millä olisin saanut nuo iso. Särki.
pistä se sekaisin kaikki. Onhan se särkekin kala. No vaan ei oo mikään minun lempparikala kyllä. Voi hyvänen aika, mikä siellä on. Oi! Oi, siinä on nyt Kahtakkö, nyt on paistikas. Ai että. Nyt on kyllä ihan hyvän kokoinen. Lähän nyt se kahtakke. Ihan hyvän kokoinen. Otettaanko? Tuosta sitten vaan. Lärimpuun. Skat nurin ja verestetään tuosta. Toukathan sieltä hävisi. Voi voi. Tuommoisia tulisi vähän enemmän. Taas olisi ahventa paistettu. On kyllä. Ei oo mikään kauhean iso. Ei ne kaikki aina. Tulee joku. Ei. Tulee. Ei ota. Mullekin ihan samanlainen tommonen vähän isompi viiva on. Nousee, mutta ei sitä ota kuitenkaan. Mikähän tuo? Isompi ahve eteistä. No yksi tämmönen parisatainen tuli. Että sen kun lyöpi villeeksi ja... Joo, niin me lähdetään sitä kotioppäin kahtelemaan ja pitää tulla varmaan pari viikon sisään käymään tässä uudelleen. Kahto, tulisiko enemmän noita isompia ahvenia, kun nyt oli niin heikko tuo saalis isompien kalojen suhteet. Joo, tässä ollaan tunti aika lailla tuosta isommasta ahvenista niin pilikitty, niin pieniähän tässä nyt on ollut vaan, että ei sinne kuvaamista ole ollut juurikaan. Särkiä on jonkun verran tullut ja pieniä ahvenia. Niin. Neitä on aika paljonkin tullut. Siinä on. Nyt on vähän syönti hiipunut. Niin no kellokin yli 1, niin pitää tulla varmaan joku päivä uudestaan tänne ja kahtoo. Vähän pitää kokeilla aikaisemmin tulla. Että jos se aamusyönti oli siinä alussa, kun tultiin, vähän meni aamun myöhäiseksi. Vähän aikaisemmin kokeilla ennen auringon nousua tulla. Siinä olisi kala nyt ollut. Tai vissi useampi hikkalaa kyllä. Mikäs sulla on siellä? Morri. Joo. Se sama morri. Monen sini on kevioon. Joo, ne on näitä pieniä sinttejä, että ei myö näitä oteta kun... Eihän näillä mitään. Ei, paitsi se, että kalakukkoa tee siihen nuo menisi, mutta... Nohan sopii. Niin, joo, semmoista. Pitäis tulla niin paljon sitten niitä, että... Viittisi ottaa. Siinä olisi alla nyt kalaa.
Nää säreet tuntuu kyllä isommilta. Ei, tuo on liukas. Semmonen. Tuommoinen. Siinä on vähän tuommoista violettia, sit on tuossa päässä punaista ja tuommoista vähän valkoista. Oikein näpäkän näköinen. Ottasko? Perro. Ei. Oli. Olikin. Se oli ahve. Tuntuu. No niin, näytetään miten mä kasattavelle näitä irti. Katsotaan, että se on irti tuolta. Siitä aloitetaan vaikka tuosta. Noin. Se vaan työnnetään sitten tuosta tuoseen järjestyksessä. Seuraava sitten. Sitten siitä tuo ja tää vähän varro, missähän niitä pilkkireikiä oli. Sitten katto tuosta noin. Ja sitten tässä pitää katsoa, että tulee oikein päin nämä näin. Elikkä nämä pitää olla oikein tämän katon kanssa, koska tässä saattaa käydä sille, että se menee näin tästä. Ja sitten se saattaa mennä sotkun. Sitten se on aika vaikea siltä saa selvitetty. Siitä vaan noin. Sitten voidaan. Mulla on tuolla nuo kiilat. Jätetään tuo tuohon. Tämä pitää nyt vielä sulaa. Tästä otettu. Vähän jalkojen väliin nämä. Oi, kun sormet jätti. Voi ihan tuonne laittaa. No. Oi. Ei muuta kuin kantaa tähän vovi selässä ei kantaa. Mutta meillä on nyt ahkio tässä mukana. Sinne vaan kyytti. Joo. Joo, me lähdetään kotiin tästä. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Kylmä tuli päällä tällä. On täällä vähän lauhempaa nyt, mutta tultiin niin oli 14 pakkasta. Tellossa oli kyllä ihan tarkeni olla, että kaloja heti tuli ja pitää lyödä se yksi ahven filleksi. Paista, eihän sinne hirveesti oo syömistä, mutta on siinä jonnin verran. Joo, katsellaan milloin tulee uusi video. Sittenpä nähdään. Kiitos kun katsoitte. Nähdään ensi videossa. So, heippa!